Meneekö se? Ei, Tämä on. Seuraavat aukeaa sitten. Sitten, mihin me lähdetään? Aloitellaan tuossa jalkakäytävää, eli kun lähdetään tänne toiseen suuntaan, tuo yksi suunta. Ja. No niin. Nyt sitä sitten lähdetään. Onneksi mulla on pitkät housut ja takki matkassa tuolla repussa, jos kyllä. Liian liukkaat. Mä mun pyöräilykausi tippuu kävelestä. Shorts. Hei, tässä menee pyöräväylä. Tää mennään tätä pitkin. Mene vaan meillä, no niin. Johanna ja Markus tässä morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä, mutta nyt ei olla Ylläksellä, vaan ollaan Portugalissa. Mikä tää paikan nimi oli? Setúbal. Setúbalista lähetään, eli Lissabonista puolisen tuntia tuli autolla tähän 40 minuuttia. 40 minuuttia. Mitä 50 kilometriä vajaa? Joku yrittää mulle soittaa, mutta kuka se? Raul. Joo. Markus? Good morning, good morning. Okay, very nice, very nice. Okay. Yeah, thank you. Bye. Yeah, bye. Joo, sieltä äsken soitteli ton Free Flow Cyclingin omistaja, että on kaikki kunnossa. Okei. Jaha. Onko se nyt sitten toi? Vai tuo mikä tulee? Mekin voidaan varmaan mennä tästä reunasta. Tää voi jäädä tähän. Täällä ei ole pyörille mitään kiinnityskaapeleita. Tää saattaa olla aika tasasta. Jännä tämmönen utunen tää. Joo. Vähän niinku ois kesä. Mikä Suomen kesä. Mutta tätä hiekkarantaa on vähän enemmän kuin Suomessa. On. Sitä on kyllä paljon. No, mä erehdyin laittaa tän päälle ja tuolla edellisessä satamassa 6,7 kilometriä tultiin merta pitkin ja nyt kohta päästäisiin niinku reitille. No niin, sit lähdetään ajamaan fillaria. Tästähän ei näe mitään tästä meidän puhelimesta. Noin. Joo, no niin, nyt ollaan vihdoin pyöräretkellä ja mitä on 6-70 kilometriä olisi tälle päivälle tätä matkaa. Jaha, jäänyt se Johannan jälkeen, täytyy vähän ootella. Nyt tulee tänne ensimmäinen. Mitäs lähtee tästä tonne vasemmalle? Mites tää menee? Sitten minne? Tonne pitäisi mennä, mutta tosta menee suojatie. Mennään tosta yli. Noin. Ja Se tulee auto. tästä yli. Ja täältä löytyy Okei. Nämähän on täällä kohteliaita. Tiedä miten ne oli suunnitellut reitin, mutta mennään vähän eri reittiä, mutta heti hukassa alkuun. Ei vaan, no niin, nyt me ollaan taas reitillä. Tämähän on mielenkiintoinen pyörätie. Joo, näin karkea. Joo, tätä on nyt sit jonkun matkaa. No niin. Aika pitkänkin matkaa. Sitten tulee laituria. Näin sen tuntunut, niin näin ei otettu kiinni ollenkaan näitä lautoja tähän. Kuuluu tänne kauhea läpinä, kun menee ohi. Täällä on tommoista loma-asutusta selkeästikin, hotlaa.
Tässä ilmeisesti, katselin karttaa, niin oli aika paljon hotellialueita. Ei taida varmaan semmoista vakiasutusta ollakaan tässä juurikaan. Ehkä vähän, mutta enimmäkseen tuntuu olevan. Tai hotelleja on aika niin tiuhassa, että katsotaan mitäs tää nyt. Mun mielestä me pitäisi pysyä ton tien varressa. Tuonne jatkuu pyörätie. Ja se mennään vissiin toiselle puolelle nyt se pyörä. Joo, mutta kun mun mielestä se piti jatkuu tonne päin. Okei. Okay. Joo, ne pitää jatkaa tonne. Okei. Okay. Mennään takas tielle. Niin, tässähän menee pyörätie. Aivan. Tämmöisenä. Joo. Noin, tätäpä ei tullut huomannutkaan tätä pyöräväylää. Mikä se on tämmönen... No se loppuu tähän se pyöräväylä. Joo, tänään ei ainakaan pitäisi olla mitään varsinaisia mäkiä luvassa, että on niinku melkoisen tasasta koko retki. Täytyy tässä katsoa, että joudutaanko näitä säätelemään näitä tankoja. Tässä ei näköjään Johannan Fillars, joka on melkein samanlainen. Niin siinä on semmonen säädettävä toi ohjaustanko, mutta tässä ei ainakaan sellaista oo. Penkkiähän nyt tietysti vain voi vähän vekslata. Tämä on aika pehmoinen tää penkki, mikä mulla on. Siis taitaa olla Johanna sanottu samanlaista kuin mitä Johannan pyörässä on. Katsotaan mitenkä sillä, mitä sen takapuoli sanoo, mutta mulla kun on pyöräilyhousut ja tää penkki, niin toistaiseksi tuntuu aika pehmoiselta, mutta sehän ei tietysti takaa yhtään mitään. Niin, tää meidän systeemihän on siis sellainen, että me ollaan ostettu tämmönen valmis pyöräilypaketti. Eli meidät tultiin hakemaan lentokentältä, lennot piti hommata itse. Ajettiin tonne Setupalin hotelliin ja siellä oli sitten jo oottamassa Free Flow Cyclingin omistaja. Hän oli tullut sinne fillarit ja piti meille sitten tämmösen turvallisuusinfon ja kaikki teiden ylitykset ja kaikki käytiin läpi ja painotettiin sitä, että kypärä pitää olla koko aika päässä, että silloin korvaa vakuutus. Käy mitä tahansa, mutta jos ei ole kypärä päässä, niin sitten ei korvaa. Tuossa niin kun lähdettiin hotellilta, niin jätettiin sinne sitten laukut, matkalaukut, ja ne sitten ilmestyvät tonne meidän seuraavaan hotelliin. Eli meillä on hotellit tämän matka pyörävuokraamon puolesta hoidettu myöskin, ja ne kuljettaa sitten meidän matkalaukut sitten sinne. Saatatte huomata tässä, että meillä kummallakin on 2 kappaletta tommosia takalaukkuja. Ja niin siellä nyt on vettä ja sitten on laturit ja kaikkea sellaista, mikä nyt ajattelet, että voi niinku ehkä sattuu tartteen matkalla mahdollisesti. Kun ei ne nyt niinku, tossa ne menee sitten samalla kun kerran pyöräillään, mutta ei se mitenkään isosti massaa ole. Että. Mun pitää kyllä jossakin välissä penkkiä nyt vähän jotenkin justeerata, koska mulla tulee nyt tää paino nyt ihan turhan vuoksi tänne käsille ja sitten sen myötä reppu painaa sitten kanssa. Täällä on kovasti tehty tietöitä. Meidän kepsi aina ilmoittelee, että ette ole reitillä. Eli tähän nyt sitten kuuluu nyt sitten tähän pakettiin semmonen, että me saatiin tohon, mikähän tuo firma? No emme nyt näe nyt mikä sen appin nimi on. No joka tapauksessa tämmönen Cycle with GPS tai joku tämmönen. Niin mulla on kännykässä sellainen ja sitten Johannalla on sitten tommonen ihan gepsi. Se on niinku saatiin lainaan semmonen. Lämmintähän täällä on. Tälle päivälle luvattu 24, köhän se oli, vai 26 vai 27. En tiedä. Eilen oli 31. Kun tultiin, oli ihan tolkuttoman kuuma. Nyt ei ole niin kuuma, mutta ei tää nyt mikään, ei todellakaan kylmä ole. Käytiin hakemaan 3 litraa vettä ja mä luulen, että ne kitataan aika nopeasti. Mutta tässä matkan varrellahan pitäisi sitten jonkun sortin kahvilaa löytyä. Nyt on menossa 9. päivä toukokuuta. Eli täällähän niinku pitäisi olla nyt niinku
vehreimmillään. Silleen tätä vähän niinku passailtiin tänne tuloa. Ihan kauhean vehreää ei oo, mutta se saattaa olla tässä hiekkasella ei ole koskaan vehreää. Mutta on tää nyt paikoin jotain vihreää ja kukkasiakin näkyy. Mutta saa nähdä sitten, että minkälaista tuolla on, kun mennään vähän kauemmaksi. Tänään huikkassa tossa ton veden loppuun ja ottaa toisen pullon tohon. Sais vähän säätää tätä satulaa, mutta joo, silleen niinku eteenpäin kallelhaan ja ehkä pikkusen alemmaksi. Mutta ei tarvi nyt. Voidaan seuraavassa vaikka sitten, jos mennään kahville. Niin. Joo. Okay. Ihan tuli lämmin kyllä. Keli. Kyllä. Mitäs meillä on matkaa sinne ensimmäiseen kahvipaikkaan? Mitä? Mitäs sinne ensimmäiseen kahvipaikkaan oli matkaa? No, hyvä kysymys. Eihän me ollaan ajettu vasta 5 kilometriä. Jaa. On sinne vielä matkaa. Jaa. Me ollaan No joo, ei se nyt pitkästi ole. Samaan verran vähän. Tuolla on ensimmäinen kaffila. Niin Joo, tuossa oli se riisipelto. Tuosta lähdettiin niinku polkemaan. Jaa. Tuossa on se riisipelto. Joo, riisipellot on siinä. Joo. Ja me nähdään tätä kapeaa niemeä. Tuolla aina välillä vilkkuu tuo meri. Joo, eli 5 kilometriä poljettu nyt tosta ja tämähän on siis silleen, että meillähän sitten niin on tähän valmiiksi karttaan piirretty kaikki parhaat kahvilat ja ravintolat, eli Raulin kaverit. Käytiin muuten tuolla Setupalissa eilen syömässä semmosessa kuin Namaste, tunnettu portugalilainen tervehdys. Namaste, eli oli nepalilainen ravintola. Ja mennyt perinteisen nepalilaisen ravintolan ilmapiiri, eli et olisi mennyt sisään, jos et olisi lukenut kauheasti kehuja siitä, mutta ruoka oli tosi hyvää. Mielettömän simppeliä, mutta ihan järjettömän hyvää. Eli jos olette Setupalissa, niin kannattaa käydä syömässä. Koko meidän niin kuin ateriat, alkuruokineen, juominen ja kaikkineen, niin 35 € 2 hengeltä. Eli suomalaisittain niin sangen halpaa. Että mitä ilmeisemmin nepalilaiset ravintolat ei täälläkään maksa veroja. Vuokraamon kaveri sitten siinä sitten sanoi jostakin ravintolasta, että se on tosi hyvä, mutta se on kallis. Ja sitten mä mietin, että minkälainen on niin kallis. No sitten tuli toisessa yhteydessä puheeksi, että se oli käynyt Ruotsissa ja Norjassa ja kauhisteli sitä, kuinka olut maksoi 5 € ravintolassa. Niin siitä me pääteltiin, että mikä on täällä kallista. Autoilijat on toistaiseksi antanut paremmin tilaa kuin Suomessa. Vähän niin kuin sille hämmentänytkin, että niin kuin jossakin tienvarressa kun on ollut, niin siellä niin kuin, ja meille palannut punaiset, autoilijoille vihreät, niin silti ne on niin kuin ohjaistanut, että menkää vaan. Mutta mennään nyt samaan tavalla. Mutta silti nämä täällä varoitteli kauheasti, että autoilijoita pitää varoa, että ne ei saa väistää. 7 kilometriä ajettu. Tää on vähän tylsä tää alkupätkä. Sillain niinku. Mutta on tietysti eksoottista meille, kun näin kuumassa ei ole juuri tullut ajettua ja tänä välillä meri pilkahtaa, mutta nyt se on vähän siellä on toi laskuvesi, niin se ei ole nyt ihan kauneimmillaan. Fillarista täytyy sanoa, että hyvässä kunnossa. Näistä niin kun näkee, että
ei nyt ihan uudenkarheita oo, että kyllä näillä ajettu on, mutta niinku hyvässä kondiksessa ei ole niinku oikein niinku hyvä polkea, rullaa erinomaisesti. Ei ole mitään semmoisia merkkejä siitä, että olisi niinku jätetty kuluneet osat korvaamatta. Tai sitten ne ei ole vielä ehtinyt kulumaan. En tiedä kummin on tilanne. Hello. Taas mä ajan liian kovaa. Se on Johannan penkki ei nyt ole ideaalissa. Sitä pitäisi säätää, mutta sovittiin, että säädetään tuossa seuraavassa paikassa, kun saa vähän niin kuin arvioida, että mitä sille tehdään. Ei ole kyllä munkaan penkki. Tätäkin voisi ihan inasen vielä laskea. Voisi saada vähän paremman asennon polkea. Mut rullaa todella hyvin nää. Siis tää on niinku, mä alan niinku ymmärtää, että miten näillä akuilla päästään tällaisia matkoja, kun mitä on tarkoitus ajaa. Mäet on ihan mielettömän loivia ja ne menee sille, kun laittaa vaan pienempää pesää, niin mullakin on käytännössä koko aika melkein ollut ekolla. Välillä käynyt tourilla sitten, kun on vähän jyrkempi mäki, mutta jos vaan laittaa pienempää pesää, niin sillähän se menee. Nyt meillä on näitä ajopäiviä, meillä on 5. Eli todennäköisesti tulee 5 jaksoa myöskin näitä Portugali-pyöräilypätkiä. Mä en kuvannut eilen mitään saapumisia tai sellaisia, että aloitettiin nyt tästä, kun lähdettiin pyöräilemään. Tuolla on 9 kilometriä tultu ja onkohan tuohon joku 2 kilometriä nyt tuohon kahvilaan sitten. Vaikka laittaa avustuksen offille, niin on muuten hyvä. Tää ei kyllä niinku, tää on niinku ihan kuin normifillarilla ajelis. On aika miellyttävä peli. Nyt täytyy sanoa, että kun toi aluksi sanoin, että kovin pehmeä toi penkki, mutta ei siellä kyllä ihan oikein muotoiltu meikäläisen takamukselle. Hyvä, että tuli noita vaippahousuja matkaan, niin se vähän helpottaa. Täytyy katsoa sitten tossa, mitenkä tässä asentaako sitä jotenkin toiseen asentoon tai jotain. Tää on liian leveä meikäläisen perseelle. Tää penkki osuu tuolta noin. Joo, ei voi. Osuu noin jalat aina polkiessa vähän tohon satulaan. Pitäisi olla kaposempi. Mutta kyllä tämä 5 päivää vetää tämmöisellä. Mä mietin sitä, että jos olisi ottanut oman satulan mukaan, mutta en ottanut. Nyt vähän harmittaa, etten ottanut. Johannallahan ei olisi tehnyt mitään, koska satula on ilmeisesti samanlainen kuin oma, mutta nyt mä alan ymmärtää, miksi tää ei niinku ole se ollut se hinkumisen, tai siis innostuksen kohde tää satula. Hyvin on rauhallista. Jokunen fillaroitsija tullut ja sitten autoja menee silleen muutaman minuutin välein aina ohi, että ei ole mitenkään hektistä täällä tämä pyöräily. Kerran sähköpyörällä ollaan, niin laitetaan ylämäkeen vähän apuja. Niin, täällähän ohjeistettiin sitten, että pyöräillessä niin olisi syytä pitää valoja myöskin valosan aikaan. Ja toivoivat, ettei pimeällä pyöräiltäisi, eikä mitään hinkua pimeällä pyöräilyyn olekaan. Olisi pitänyt tuossa äsken, kun pysähdyttiin, korjata se Johanna satula, vaikka se sanoi, että ei tarvitse vielä, mutta kyllä toi vauhti on nyt sellainen, että se viittaa siihen, että ei tunnu mukavalta polkea. Oliks toi se kahvila? Oliks toi se, missä seuraava on? En mä muista. Voidaan katsoa, pysähdytään tuolla, otetaan se paperikartta ja katsotaan. Jaa. Se varmaan tulee tuossa se kylä. Joo, niin tulee. Mut tuossa oli jotakin kävelypolkuja tuolla. Olikohan tuossa ranta sitten tuolla? Se meni jostakin näiden peltojen poikki sitten se meidän reitti. Tästä tää menisi tää meidän reitti. Tuolla on se kylä, mutta onko meillä nyt tarvetta muuta kuin korjata penkkiä? No, näet, että olisi kiva jotakin. Ai tuota reittiä pitäisi mennä tuolta. Niin tonne me sit mennään. Joo. Mutta Ja mä mietin, että pitäisikö se käydä juomassa jotakin kylmää.
Mä pelkään sitä nestehukkaa. Joo, no käydään katsomassa, onko siinä joku... Jos siinä joku kahvila. Varmaan ainakin kauppa on, jos ei muuta ole. Niin. Joo. Ja tuo pelkkä vesi ei ole minusta hyvä. Olisi pitänyt ottaa nesteytystablettia matkaan. En älyynny. Tässä on ainakin joku... Tässä on ainakin joku tämmönen. Mitä? Käydäänkö tässä? Mitä? Käydään tässä. No niin. Ja tuossa on se farmasia, jos sitä joku tarvii. Mitä? Niin voisin käydä katsomassa noita rakkolaastereita, olisiko tuolla? Joo. Vai käydäänkö ensin tässä? Käydään tässä ensin syömässä ja juomassa. Sinne lähti Johanna apteekkiin. Tämä. Se on jo toinen apteekki nyt niinku. Me ollaan oltu kohta vuorokausi täällä. Ei vielä, mutta nyt se on käynyt 2 apteekissa. Katsotaan. Uiskahda siitä tielle. Täällä on varmaan sama, ettei saa jalkakäytävää. Me vaan siellä sitten niin. Joo. Täällä olisi ollut näitä kahvipaikkoja muutenkin. Tässäkin oli ravintola. Sieltä on parempi. Mitä? Aika hyvää tämän satulla. No niin, no hyvä. Mä unohdin nyt säätää omani, mutta eikä tässä nyt ole silleen väliä. Ei kun laskihan mä sitä vähän sen. Autoja. Sitten mennään tänne. Jaa, me lähdetään tänne. Niin. Nyt ollaan taas reitillä. Minä kyllä riisipelloilta näytän. Ja nämä on johonkin aikaan vuodessa sitten riisipeltoja. Sen näköistä, että punkit hyppii nyt sitten nilkkoihin. Pitää tehdä punkkitarkastus. Tässä sieltä lähtee lintu, valkoinen lintu. En tiedä mikä, oliko joku haikhara vai joku. Ei näe tästä suunnasta. Täällähän pitäisi nähdä, että tällä reissulla nyt sitten näitä kattohaikaroita. Oi, että siitä lähti taas joku tommonen isompi haikara. Täällähän on lintuja vaikka mitä. Hämyhäkkisiä paljon. Joo. On nää sitten ilmeisesti riisipelto. Ne kato kylvää tai siirtää vettä sit sinne pellolle. Joo. Kun mä katsoin, tuolla oli niinku tuolla se ensimmäisessä pellon laidassa, missä tultiin, oli muuten tolleen ajettu. Sitten oli semmonen niinku kuivaneen näköinen. Joo. Että on ollut vettä paljon ja sit kuivanut niin siinä reunassa, niin se on varmaan tolle, että se sitten niinku laitetaan ne vedet sinne sitten, missä tarvitaan. Missä tarvii. Niistä ajellaan täällä Portugalin riisipelloilla. Mitä? Niin, sitä ajellaan täällä Portugalissa riisipelloilla. Kyllä. Kyllä mä olisin toivonut, että olisi nähty riisiä myöskin kasvavan. Joo, no tämä vähän tämmönen pelkkä pelto, niin... Niin. Samaksi vaikka Pohjanmaalle menisi. Kyllä, ei ole silleen, että otetaanpa paljon kuvia. Paljon on ollut näitä lintuja. Ne lähtee tuosta munneilta karkuun. Joo, en minä niin perusta muutenkaan näistä maisemista. Sua ei kiinnosta semmoisesta. Mä olen aika nopeasti semmoisessa omassa kuplassani. Sitten minä ajattelen kaikkia asioita. No tässä nyt Molskin sitten katos. Tässä eikö tommonen punainen? Heti kun laitoin, niin on tämmöisiä punaisia sudenkorentoja. Punaisia kiilejä. Ne heti lopetti molskimisen, kun mä tähän aloin niitä kuvaamaan. No siellä on ne kuitenkin kauempana. Tuolta tulee joku. Mutta jotain kalaa siellä on kovasti. Eikä ihan pieniä. Ei ehkä ihan itse valittis tämmöisiä reittejä kartan perusteella. Ei. Oliko tätä se loppu 70 kilometriä? Tätä on se loppu 70. Mitä? Loppu 70 tätä sitten. Joo. Tuntuikin niin kevyeltä toi polkeminen ja nopealta. Meillä siinä mulskahti just kanssa joku.
kovasti on kaloja siellä. Mutta eipä täällä tarvitse olla kyllä autoista huolissaan, että huomaa kyllä sit, jos joku tulee. Näyttääköhän tää muuten paljon meillä on jäljellä tää Masina? Näyttää 47 kilometriä jäljellä. Eihän tämä pahakaan ole. Akkua edelleen 4 palkkia, kun ei tätä kulu niinku ollenkaan. Tässä mulla on tässä hiekkatiellä, niin tässä mä oon pitänyt ekoa päällä. Mutta tuolla asfaltilla, niin sehän meni ihan ilman avustuksia pääosin, koska oli kyllä aika kevyt polkea. Rullaa tosi hyvin tää fillari. Pitäisi Johannan fillari käyttää huollossa, koska kyllä se pitää saada rullaamaan näin hyvin, koska se on samanlainen fillari, niin kyllä se pitäisi toimimaan. Nyt tässä oli sitten, mun kartta näyttää, että nyt alkaisi olla tästä kuvausmaisemaa, mutta ei tässä nyt sen enempää. Tää on tätä riisipeltoa. Nyt ei vaan riisi kasva tällä hetkellä. Että varmaan tosi hienon näköinen sit, kun sattuu semmoiseen hetkeen, että molemmin puolin riisi kasvaa, mutta mä olen tommoista niinku kynnettyä peltoa, niin mä olen kyllä nähnyt Suomessakin. Ei tarvitsisi lisää vettä, mulla loppu toi vesi. Joo. Niin mullakin, mä tässä nyt pohdin, että avaaks, mutta avaamme sit, jos sullakin loppuu. Sitten tuolla ei olekaan enää kuin 1 pullo. Aika hyvin tätä on mennyt. Sitä pitää seuraavassa paikassa ostaa. Joo. Mutta kyllä tuntuu, että koko ajan saisi olla juomassa. Joo, ja sitten kun tuulee vähän, niin sehän haihtuu niin nopeasti. Kyllä, mun täytyy laittaa sitten huomenna niin lyhkäisemmät housut jalkaan. Ja sitten pitäisi olla nesteytystablettia pitäisi olla. Niinku suolaa vai? Niin. No, sipsejä. Pitäisikö niitä syödä nyt niitä varulta, kuule nyt niitä suolapähkinöitä? Ehkä niitä voisi vähän heittää siellä. Ei ole ollenkaan pöljää syödä nyt näin Ei. Ennaltaehkäisevästi. Kyllä. Kiitos. Tässä meillä on matkaa. Meillä on vielä aika paljon jäljellä. 45 jäljellä. Joo. Ei se nyt paha ole. En varmaan koko matka tämmöstä. Ei ole, se muuttuu sitten pehmeäksi hiekaksi. On ainakin lämmintä. On ainakin lämmintä. Sitä minä toivon. Hetkinen. No, aina mä täällä mennessä tonne. Joo. Ja sitten jatketaan. Nyt alkaa tulla näkymään edessä jo sitten seuraavaa kylää. Joku lintu ei nyt tykkää, että mä ajan tässä, mutta ehkä se leppyy kun ajan pidemmälle. Joo, käy tossa tirskasemassa aika lähellä. Ja sit mitähän meillä on jäljellä? 42,5 kilometriä. Tässä me varmaan saadaan aikaan taas jotain mutkia. Täällä haisee savu, tuolla jotakin poltetaan tai palaa. Haisee tommoset niinku metsäpalolle. Et ilmeisesti kulottaakohan ne siellä jotain. Tuolla oli muuten tuolla matkan varrella, niin siellä oli semmonen kyltti, missä tajusin sellaista sitten myöhemmin, kun huomasin, että siellä oli ollut metsäpalo, että varoitettiin, ettei tätä autoja, että voivat jäädä metsäpallon alle. Eli ilmeisen tiuhaan tuolla tätä metsää sitten palaa. Ja noi puuthan eivät sitten kai ole siitä paljon milläskään. Ja sitten jatkavat eloa, mutta kaikki muu kuolee. Tää on vähän niin kuin oltais Suomessa jossakin elokuun alussa, oikein kuuma elokuun päivä. Niin kuin tää luonto on nyt vähän niin kuin siinä tilassa ja nyt ollaan sitten niin kuin toukokuussa. Täällä on varmaan aika kuivaa sitten siinä vaiheessa, kun täällä ollaan elokuuta menossa ja varmaan aika lämminkin, koska kyllä tää niin kuin ihan suomalaiselle tuntuu lämpimältä tämä nytkin. Mä veikkaan, että joku 2,7 on varmaan aika lähellä sitä, mitä täällä nyt on lämmintä. Vettä on mennyt aika paljon. Ne on semmonen yhteensä, puolet on mennyt. 1,5 litraa meillä on yhteensä jäljellä. Nyt käytiin juomassa Coca-Cola tuolla ja syömässä jätskit ja
aika eritahtinen reissu meillä nyt kuin mitä oli siellä viime kesänä saaristossa, jossa vedettiin koko aika sitä 2-5 keskinopeutta. Nyt meillä ollaan menty varmaan 13-15. Hän teki 4. Niillä varmaan siesta tähän aikaan. Mitä? Siesta tähän aikaan. Hei, kato, tuolla Haikarajalla on pesä tuossa. Tuossa tulpassa, tuolla. Ai tossa, niin onkin. Joo, käytiin vilkaisemassa uimarantaa. Todettiin, että ei jäädä sinne. Kyllä näitä uimarantoja vielä tulee. Rapia 30 kilometriä jäljellä matkaa. Ei kun 40 kilometriä jäljellä. Tähän valehteli meille ensin. Mutta selkeästikin tämmöistä lomaportugalia ja näyttää olevan niinku paikallista lomaportugalia. Tää on niinku paikallinen Turun saaristo. Vähän samat vibat on kyllä. Eikö ookin samat vibat kuin Turun saaristossa? Oh. Tai mulla tulee vieläkin se Kalajoki. Joo. Siellä tosin ei ole tämmöisiä puita, mutta... Joo. Kyllä, mutta siis silleen niin kuin täälläkin tätä varmaan tulee tuolta Lissabonista paikallista turistia, että Joo. on niin kuin sen näköistä, että se on niin kuin paikallisten lomaseutua. Niin on. Ei niin kuin ulkolaisia juurikaan näy. Ei. Aika hyvin toimii meillä tämä karttasysteemi, mutta se kun se meille neuvoo näitä tämmöisiä sitten paperikartan kanssa, että siellä menee tien viertä sellainen hiekkatie, että sitä voi ajaa, niin mä en tiedä, että oliko se nyt tässä kohtaa, en muista kyllä ihan. Mutta mennään nyt tätä päätien vartta. Ei tää nyt mitenkään kauhean vilkas liikenteiseltä vaikuta. Että... Katoko kaunis tuo metsä tuossa? Niin no. On kyllä ihan semmoinen kuvanottamisen arvoinen. Jotenkin tosi viehättävän näköinen. Kyllä. Koska se pitää nyt katsoa, että mikä ravintola olisi hyvä. Katsotaan, kun päästään sinne. Tähän on jo laitettu joku ravinteli. Joku se sitten ei enää kauhean pitkästi. Mutta siinä oli sitten niitä näköalapaikkoja. Niin, sitten niissä on sitten tonne. Niin niille beachillehän sinne se oli suositellut niitä ruokapaikkoja sinne. Niin oli. Ja sitten siinä oli joku kahvila siinä Melidesissä. Joo. Katsotaan sitten. Katsotaan mikä on tilanne. Katsotaan mikä on tilanne siinä, mikä on. Joo. Ja nyt on sitten tonne Melidesiin 15 kilsaa. Siellä on joku kahvila. Joo, joku väliruoka pitäisi käydä vetäsemässä. On vaan jonkunlainen ero tohon Häkäklompolossa polkemiseen. Mäethän täällä on paljon matalampia kuin meillä, mutta ihan järjettömän paljon kuumempi. Kun on tottunut ajelemaan tässä nyt viimein 5-15 asteen pakkasilla, niin tää on kyllä tää tämmönen 30 plussaa lähentelevä, niin aika kova. Kun meillä kun tuolla ajaa lähtee pyöräilemään, niin jos nyt unohtuu juomat kotiin, niin ei se nyt ole se 50 ajalla ilman juomia mikään kohtuuton. Kyllä se nyt huomaa, mutta ei se mikään niin kuin älytön ole. Mutta täällä kyllä niin 10 on jo semmonen, että tarvitsee juotavaa. Että nyt on kovin kaunista havumetsää. Aurinko paistelee melko suoraan ylhäältä, ei aivan, mutta ei paljon puutu. On sillain niinku alkaa olla melko lämpimät hetket. Tietysti voi pohtia semmoisen tulevina päivinä, että jos sitä heittäytyy niin hurjaksi, että lähtee aamusta aikaisin, niin silloin ei tarvitse polkea tämmöisessä kuumassa. Oli meidän aamulla, kun mekin lähdettiin silloin, tähän se nyt oli 10:30 aikaan aikaisin aamulla, niin silloin oli vielä vilposta. Tai no, ei kauhean vilposta silloin, mutta sen, kun käytiin kaupassa 9 jälkeen, niin silloin oli oikeasti viileitä, että melkein pohtiin, että pitääkö ottaa takkia mukaan ja pakkasinkin reppuun takin. Vielä ei ole sitten kyllä ilmennyt käyttöä sille. Tässä on nyt ilmeisesti, nyt tää on se niinku suurin mäki tällä meidän reissulla. Nyt mä laitan tähän nyt sit sitä avustusta päälle. Kato Markus, minkälainen vanha puu tuossakin. Siellä on sitten toiseen suuntaan vastaavasti alamäki luvassa, että tää oli nyt
Mitähän tässä nyt oli luvassa nousua? Olisiko ollut joku 100 metriä? Semmonen fiilis mulla oli. Tää oli joku semmonen niinku kaiken kaikkiaan. Tätähän tätä ylämäkeä nyt jatkunut tuolla nyt jonkun hetkeä. Niin tää oli joku semmonen Baltiarallaa 100 metrin nousu. Eli selkeästi pienempi nousu kuitenkin kuin mitä on maisematien lenkillä. Ja tämmönen hyvin paljon loivempi, mutta alkumatkasta sanoin tuolla, että ei täällä mitään sähköfillarilla tee. Tossa mäessä teki, ois sen päässyt ilmankin. Ois tullut vaan kuuma. Nyt sai silleen polkea keposesti sen ylös. Liikennettä on vähän ja huomioi hyvin. Ihan on tolleen jees meininki siinä suhteessa. Nyt ollaan ilmeisesti niinku reissun korkeimmalla kohdalla, tai tämän päivän korkeimmalla kohdalla. Että nyt ei ole kuin alamäkeä. No niin. Mahtava tuossakin tuo puu. Kato noita vanhoja. Joo, kyllä. Näin sen näköisiä niin kuin trimmattu, mutta ei ne oo. Ei. Tää oli niin kaunis pätkä tästä, kun käännyttiin tänne. Niin oli. Ja ajattele, ei ketään juuri näkynyt missään. Ei ollut monta autoa. Ei. Tuossakin aivan hirvittävän kokoinen tämä. No. Isoja käpyjä sais täältä. Joo, ne oli suurempia kuin Suomessa. Siinäkin hyvin näkyy, että olikohan mulla kamera päällä, en tiedä. Jos oli, kerrotaan, että auto ensin otti sieltä kunnolla, että fillarit menee ohi ja sitten jatko matkaa. Oli aika jees, että otin vaippahousut matkaan. Onneksi on 3. Voi sitten vähän pestä ja huudella. Eli kun mietin oman satulan mukaan ottamista, mutta en sitten pöljä ottanut, ois kannattanut. Ei tää toisten satuloilla ajelu niin, ja se pidemmän päälle niin ei ole niin kivaa kuin omalla satulalla. Mutta tämmöstä välillä osaapahan sitä arvostaa omaa, kun pääsee taas kotiin. Viiniä tuolla, tai siis viinirypäleitä kasvaa, siellä ei näy kyllä nyt vielä, ne ollaan niin keväällä, niin nehän sitten myöhemmin vasta, mutta siellä on kuitenkin viiniköynnöksivä. Tää alkaa muuttua niinku pusikkoisemmaksi. Joo. Siellä on muutakin puuta. Musta nuorempaa mettää. Niin, en tiedä onko tää nyt sit, se oli niin kuivaa siellä alussa. Niin. Että, olisiko täällä nyt sitten... Täällä on kosteampaa. Mitähän puita nuo on? En tiedä. Ai nää. Nuo pyöreät. Pyöreät. Eiköhän ne ole jotakin mäntyjä. Yllättävän kumpuileva olikin tää. Jotenkin ajattelin, että tää ei ole... Tässä ole mutta kuin yksi ylämäki ja yksi alamäki, mutta tässä välissä on aika paljon tämmöistä pientä. Se tuntuu, että enempi ylöspäin kuin alaspäin, mutta niinhän se tuntuu aina. Takapuoli tosissaan ei nyt tykkää tästä satulasta ollenkaan. Näillä mennään, kohta päästään tämä jonkunnäköinen evästauko tuolla. Vielä taitaa olla joku 10 eikä jäljellä siihen. Tämä on kyllä kaunis tie, sitä ei voi kieltää. Aika suora tie. On! Voisi olla tietysti vähän mutkiakin, mutta kaunista. Häh? Kaunista on! On! Tämä on kaikkein viehättävin pätkä tähän mennessä. Ja ei tässä täällä olla yhtään mutkaa ennen sitä kylää. Joo. Tämmönen joku pieni kaaros, mutta... Vaan puurekka tuli vastaan. Jostain sitä puuta täältäkin löytyy, vaikka nämä tämmöisiä käppyröitä kaikki. Ehkä niitä on jossakin suorempia täällä. Jos se nyt vihdoin lähtisi sitten alamäkeen, kun on tultu kyllä vähän pitkästi ylämäkeä. Lensi naamaan 42 kilometriä tunnissa, niin joku höttiäinen. Onneksi oli suu kiinni. Ei se nyt ollut vielä kauhean pitkä alamäki, se oli vain tommonen hip hurraa hop hop. Siinä oli ilmeisesti joku baari, mutta mennäänkö vielä seuraavaan sinne, mikä oli merkattu tänne? Joo, laita se, mennään sinne, mikä oli merkattu. Joo. Mutta aika pian tarvitsee ruokaa.
Niin, sitten tullaan vihdoin sitä alamäkeä, mitä vähän niinku ooteltu. Ja niin, nyt ollaan aika lähellä. Meidän kaffilaa ei ihan vielä. Ei paljon puutu. Nyt tullaan Melidekseen. Tuolla olisi tommonen... Mennäänkö sinne? Se näyttää hyvää. Joo, mennään tonne. Joo. Joo. Se haittuu pari. Joo. Siinä on muitakin pyöräilijöitä. Joo. Joo, ei kelvannut täällä suomalainen kortti ja ei kelpaa kuulemma kuin portugalilainen kortti, että käteisellä mennään. Kuitenkin toki jäi saamatta. Nyt ei ole mikään ilmeisen turistisen halpaa mikään, mutta pizzaa oli vähän vaillinaisesti. Mutta otetaan tämmönen jotakin, syödään tässä ja syödään sitten kunnommasti, kun päästään pidemmälle. Vajaa parikymppiä jäljellä. Tähän me ollaan tullut. Me ollaan nähty joku... Niin, katsotaan sitten toi näyttö. Niin, piti tarkistaa. 49 kilometriä ajettu ja nyt tässä jotakin oletettavasti pakastepizzaa ootellaan. Ei kummonen kaffila, mutta nälkä iski, niin ei mahda mitään. Ei se ollutkaan pakastepizzaa, kesti niin pitkä, mutta on muuten hyvä. Ja sitten on niinku vaan nälkä. Tosi vaan. Nyt on pizzat syöty ja oli aika edukasta pizzaa. Otettiin kyllä tosiaan vain yksi pizza, kun ettei ole ihan ähky jaettu se. Niin pizza ja olut ja Coca-Cola 11 ja jotakin. No niin, täällä alkoi tuulemaan. Meillä ei olekaan tuullut oikein tässä koko aikana, mutta nyt kyllä tuulee. No niin, nyt on taas hienoa puuta ja kaikkea täällä ympärillä. Ja kaislikossa suhisi. On muuten isoja kaisloja. Huomattavan isoja. Ei ole kotimaassa tämmösiä. 3900 ajettu tällä pyörällä. Eikä kauhean loppuun ajettu tuolle. Rangea 56. No niin. Hän on ihan jes vielä. Ottaen huomioon, että 16 kilometriä jäljellä, niin 56 kilometriä. Tässä se on Ekolla se range 90. Aika hyvin pääsisi vielä vaikka kuinka minnekään. Tässä nyt pitää vähän katsella jotakin paikkaa, mihin voisi mennä ottamaan jotain juotavaa ja samalla sitten käydä päivän ensimmäisen kerran aamun jälkeen pissalla. Kello on nyt siis jotakin iltapäivällä. Mitähän se on? Se on 3:45. Kello noin paljon, ei ole paljon vessassa tarvinnut käydä. Ja on kyllä niin juonut huomattavasti paljon enemmän kuin... Tai no huomattavasti paljon, mutta enemmän kuin normaalisti. Käydäänkö Bar Laikassa juomassa jotakin ja... Kyllä joo, alkaa tuntumaan takapuolessa. Täällä oli varmistettu, ettei muut kuin asiakkaat pääse vessaan. Tämä on oikein tämmönen lukko ja kaikki. Noin. Siitä melkein otettiin tämmöiset niinku juoksukaljat kautta kokikset. Alkoma. Johanna on sitä mieltä, että alkoholiton olut niin on paras palautusjuoma. Ja mä olen taas sitä mieltä, että Coca-Cola on kaikkein paras kaikkeen käyttöön juoma. Ja kumpikin uskoi, että toinen oli maksanut ja sitten oltiin lähdössä siinä, että hei, mitä maksaa? No, käytiin maksamassa Coca-Cola ja sitten tämmönen alkoholiton Heineken, niin 4,50 yhteensä baarissa. Ei paha, ei paha. Tästä ne varotteli. Tästä tiestä, että tämä on tämmönen pehmeitä hiekkaa. Paikoin onkin. Paikoin onkin. Joo, on taas kyllä nyt sitten... On kyllä hyvin suunniteltu reitti. Tässä niinku... Hyvin vähän on ollut tuommoista isotiehommaa. Sitten sekin niinku se semmonen päätie, missä oltiin, niin sekin oli niin
niin hiljainen päätie, ettei sillä ollut niinku käytännön merkitystä. Että vähän niin kuin olisi tuolla Lapissa ajallisesti yhtä vähän väkeä. Ja me ollaankin tälleen niinku aika lailla niinku, ilmeisesti niinku off-seasonilla, että vielä ei ole niinku oikein lähtenyt, on se verta kylmää vielä. On kyllä hienoa hiekkaa. Jos olisi tullut silleen niin kuin ihan itsenäisesti, niin olisi kyllä pitänyt kyllä aika paljon enemmän tehdä työtä tähän, että saa tämmöisen järkevän reitin. Että tässä on kyllä niin kuin selkeästi on mietitty, nämä on jonkun kerran ajettu ja mietitty, että mistä täältä kannattaa mennä ja pääsee. Pitää tiukasti pysyä tuommoisessa auton renkaan jäljessä, niin sitten pääsee ajamaan. Muuten uppoaa hiekkaan. Nyt tullaan taas jonnekin. Joo, eli tää on nyt sitten taas tämmönen merkitty kuvauskohteeksi, eli siis tämä olisi uimaranta. Tuleekin tänne. Halutaanko me käydä tuolla vai? Se tulee hienoja aaltoja tänne. Niin, käydäänkö, kun ollaan tässä näin lähellä, niin käydään. Joo, semmonen oli biitsi. Katsotaan nyt, laitanko siitä yhtään mitään. Yritin saada haalloista kuvia, mutta eihän niitä silloin tullut, kun siinä niinku hollilla ja kytiksellä. Huomasin tuolla, että mikit on mennyt akut loppuun. En tiedä milloin on loppuun tallennus, mutta GoPro-mikillä mennään loppuun. Tossahan olisi voinut latailla sillä aikaa, kun oltiin tuolla biitsillä, niin akkuja jos olisi tajunnut, mutta kun ei tajunnut. Noin, ja 9,9 kilometriä tälle päivään jäljellä. Kyllä toi niinku suihku alkaa maistumaan kyllä jo tässä vaiheessa. Joo, näitä biitsejä täällä näyttää olevan suht tiuhassa. 3 ollaan käyty, ei läheskään kaikilla. Nämä on ilmeisesti kai nyt nämä kauneimmat, millä me nyt ollaan käyty, mutta en mä tiedä, biitsi kuin biitsi. No ihan hienoinen on kyllä ollut kyllä. En ole oikein jaksanut kuvata. Kyllä mä en oikein ole biitsi-ihminen, että tässä on paljon kylmempi, että mä viihtyisin siellä. On niin paljon akkua jäljellä, että voi laittaa ylämäkeen turbon päälle. Vaikka olen yrittänyt juoda paljon, niin siltikään en ole juonut riittävästi. Tää korjata tilannetta, kun pääsee tonne hotellille. Ja käydä tää huomiseksi ostaa niinku vielä enemmän vettä. Pysähtyy ehkä vielä useammin juomatauoille. Mut pizza teki kyllä hyvää. Se oli niinku, se korjasi aika paljon tossa, että ilman sitä pizzaa niin saattaa olla, että nyt alkaisi vähän uuvuttaa. Meneekö tossa polku vai eikö sinne mene? Vähän niinku menis. Kokeillaan. Pyörätie. Kevyen liikenteen väylähän täältä löytyy. Olisi ollut pidemmänkin matkaa, mutta sitä ei vain niinku kiinnittänyt huomioon. Vähän samanlainen kevyen liikenteen väylä kuin tuolla meillä päin on vedetty ilman sitä autotietä, että mettään tämmösiä samanlaisia, mutta tämähän on ihan jees. Tälleen kun vetänyt 70 vetää päivää, niin 7,9 tuntuu silleen, että ollaan niin käytännössä perillä. Tämä on hauska, kun noin kaskaat tuolla tai mitkä lie ovatkaan sirkat tuolla sirittää, niin kuulostaa siltä niin kuin vaihdepyörällä ajaisi silleen niin kuin vapaalla. Ja se on niin, vaan paljon voimakkaampi. Niin mä ajattelin, että nyt sitä Johanna tulee hirveitä vauhtia luisuu ohi, mutta ei vielä ole näin käynyt. No niin, tänne alkupätkä näytti kauhean tasaiselta, mutta tänne loppupuolikkaalle niin on kerätty päiväreitille nämä ylämäet.
Toki myöskin alamäet. Kyllä vain on kaunista. On. Mä tykkään tämmöstä karusta. Jotenkin noi tämmöset havupuut on niinku aina hienompia puita kuin lehtipuut. Noin niinku keskimäärin. Paitsi tietysti sitten ruskan aikaa, mutta muuten havupuut kyllä vie voiton. 3,9 kilometriä. Kyllä nämä vaan kauhean kivasti ajaa ohi, että jos ei ole tilaa, niin ne köröttää melkein samaa vauhtia ohi. Että siinä ei kyllä paljon jännitä. Kohta tullaan Villa Nova de Santo Andre. Näitä Villa Novia, eli uusia kyliä, niin näin on päätellyt, että tämä villa on kylä. Niin näitä on aika paljon. Ja kun laittaa Googleen Villa Nova, niin siellä ei niinku... Seuraavakin taitaa olla Villa Nova, mihinkä ollaan menossa. Se on vaan sitten Mil Fontes. 17.10. Ei pysähdytä siinä apteekissa. Aika hyvään aikaan tultiin tänne. Oikein sopivaan